käännyttiin just E69:ltä E6:lle lähteen päin. Ajetaan kohti Altaa. Tässä oli paljon siinä oli matkaa. 106. Joo. 100 kilsaa Altaan. Eli tää ei nyt mene sitten rannikkoon pitkin. Siellä on Altassa, oliko se Altassa, missä alkaa se rannikosta? Eli ajetaan sitten sitä rannikkoa jonkun aikaa länteen ja sitten lähdetään kohti Kilpisjärveä, että sinne pitäisi olla varmasti joku 300 kilsaa. Oliko se sieltä perin, oliko se tuosta noin mitattuna 300? Tänään ollaan ajettu 102 kilsaa toiseksi. Että ja puolitoista tuntia, kello on 20.11 Suomen aikaa. Lämmintä on 14 astetta. Keskitupinnan nopeus on 71 kilsaa tunnissa. Bensaa vielä 300 kilometriksi, mutta ei tarvita ihan Suomen puolelle ehtiä. Täällä on ilmeisesti tosi kallista bensaa. Varmaan pitää ottaa vähän bensaa ja otetaan Suomen puolesta